Lahden ahkeraan. Ja Helsingin kisaveikot. Jyväskylän kenttäurheilijat tulee hyvää rytmiä ainakin ja myöskin sieltä Lahden Ahkeraan näyttää vaihtavan ensimmäisenä Jyväskylä toisena ja siitä kaare tasoitusta ehkä hienokseltaan Ahkeraan johdossa tässä vaiheessa. Jyväskylän viestintäjänä Kaapo Kangas tänään jo aikaviestimestari. Ja Lahden Ahkeraan siirtyy kärkeen. Eroopa! Kosena Hesipo Sietteen. Ali, tuolta tuolta! Nosta, nosta! Ja nouseeko samalla kakkoseksi, näyttää siltä. Hyvä Juhis! Lahden Ahkeraan jo johdolla mennään. Ahkeralla Janne Kanerva tällä osuudella. Aaro Karjalainen pisteli tosi kovan osuuden äsken. Hyvä Juhis! Anna mennä! Hesipo Sietko kolmantena Oulun Pyrintö. Ja Jyväskylä kenttäurheilijat. Ja muistetaan, että Oululla on Purola siellä. Hyvä Juhis! Antti kärkeen. Viimeinen vaihto on erittäin hyvä taito molemmilla. Sekä Lahden Ahkeraa että Helsingin kisaveikoilla. Ja Samuli Purrola tulee Vaanien sieltä takaa. Kotikaupungin Helsingin kisaveikot tulee loppusuoralla ensimmäisenä. Ja pitää vahvasti valtikkaa käsissään, mutta miten käy? Kiittää loppukin taitoa käydä. HKV, Oulun Ahkera, Oulun Pyrintö. Neljästä on seuraava mestaruus, Helsingin kisaveikot. 2.25.08 Suomen ennätys jää voimaan 2.21.94 vuodelta 2007 Turun Urheiluliiton nimissä. Mutta joka tapauksessa Helsingin kisaveikot Suomen mestari, 17 4 kertaa 300 metriä.